Moikka kaikille! Minä olen Reino Holopainen, personal trainer, ja mulla on nytten poliitikkovieras tällä kertaa. Kaupungin valtuutettu sekä maakuntavaltuutettu Soile Sirkka. Soile on myös sosionomi. Ja nyt on tarkoitus puhua tässä hyvinvoinnista, etenkin Kuopion kaupungin hyvinvoinnista. Niin kuin mitenkä on tällä hetkellä asiat, mitä on tulevaisuuden näkymiä, niin siitä lähdetään liikkeelle tässä. Haluatko vielä esittäytyä tarkemmin? No sen nyt voisin sanoa, että Vasemmistoliitto on siis minun puolue ja on nyt ensimmäistä kertaa kaupunginvaltuutettuna. Ja Reinolle kiitos kutsusta. Aika ennakkoluulottomasti olet niin kuin lähestynyt, että ylipäätään niin kuin hyvinvointialan ihminen tai liikunta-alan ihminen niin lähestyy poliitikkoa. Että se on jo musta niin kuin hyvä, että tehdään tämmöistä yhteistyötä myös tällä tavalla, koska kaikki on ikään kuin poliittista ja myös nämä liikuntapalvelut liittyy paljon siihen, että mitä meidän kaupungissa tapahtuu ja miten kuopiolaiset ylipäätään voi ja jaksaa. Joo, kiva kun tulit. Ja tässä Soile sanoi ihan kivasti, että mulla itsellenikin on aika monesta kentästä silleen kokemusta. En oikeastaan itse ollut sitä edes ajatellutkaan silleen, mutta minä olen yrittäjä. Sitten mitenkä sä sanoit? Minä olen kaupungilla myös töissä. Sitten sulla oli seura. Niin, seuratyötä on tehnyt myös. Ja yksityisellä kuntosalilla on töissä, on ollut useillakin eri salilla. Että silleen, kun mietitään tuota hyvinvointia, niin aika monesta kentästä on sille näkemystä mullakin. Mutta miten sinä, otetaan ihan alkuun se, että miten sinä tuohon politiikkaan päädyit? No, aika perinteisellä tavalla, eli minua pyydettiin mukaan. Mä oon ehkä ollut aikaisemmin sellainen politiikan penkkiurheilija, että oon osallistunut joihinkin tapahtumiin ja seurannut, ja mulla ei varsinaisesti, oon sillä tavalla aika ennakkoluulottomasti seurannut niin kuin useampia eri puolueita, ja sitten Vasemmistoliitto minua lähestyi noissa kuntavaaleissa, ja se on tuntunut sellaiselta omalta, että pystyn seisomaan niiden arvojen takana, ja siksi halusin siihen sitten lähteä mukaan, ja näin vain onnisti, että pääsin valtuustoon ja nyt on ensimmäinen syksy siellä takana ja sitä kautta tuli myös sitten tämä maakuntavaltuuston paikka, että ne jaetaan valtuutetuille sitten. Niin se on sitten semmoinen toinen, missä käydään enemmän niin kuin näitä vähän laajemman skaalan asioita vielä. Joo, eli painotetaan tuota, että Soile oli nyt syksyllä vasta aloittanut valtuutetun hommat, että silleen ei välttämättä ole kaikkeen mahdolliseen vastauksia, mutta oliko sulla siellä niinku tuttuja vai mitenkä sinua sinne pyydettiin? Joo, on. Joo, on tuttuja. Ja oli. Kyllä, eli sitä kautta just, että olen osallistunut näihin tapahtumiin ja olen ollut sitten sosiaalialan kentällä, niin sieltä sitten sitä kautta on tullut näitä kontakteja, joista sitten jotenkin olin tullut mieleen, että voisin olla hyvä ehdokas heidän riveihinsä. Ja jotenkin ehkä just se on tullutkin itselle yllärinä tässä, että aika monella ehkä on jo taustaa jostain nuorisojärjestöistä ja opiskelujen kautta, että he ovat olleet jo niin kuin politiikassa mukana, että se mun oma poliittinen ura on kaikki se, mitä on julkisesti nähtävillä. Se on hyvin niin kuin tuore vielä ja sillä tavalla niin kuin on tosi paljon oppimista ja opiskeltavaa, mutta myös on toisaalta kertynyt sieltä kentältä sit sellaista sanottavaakin ja sellaista tietoa, mitä pystyy hyödyntämään laajemmallakin skaalalla. Joo, mikä se oli muuten se sinun, sinä olet sosiaalialalla töissä, niin mikä sinun työtehtävä on sillä alalla? Sosiaalialan ohjaaja. Työskentelen nyt tällä hetkellä lastensuojelussa. Joo. Ja siinä on aika paljon tätä verkostotyöskentelyä, että mitä kaikkia toimijoita Kuopiossa on, niin hyvin paljon tehdään yhteistyötä. Terveydenhuollon kanssa tehdään paljon yhteistyötä. Koulujen, sitten on näiden mielenterveysyksiköiden kanssa tehdään paljon hommia. Et se on tosi niin kuin laaja-alaista. Ja sitten tietysti asiakkaiden ja heidän perheidensä ja sukulaisten kanssa. Eli ohjaat nuoria. Niin kuin onko se semmoista työelämään tai kouluun niin kuin ohjaamista se, vai minkälaista? No se voi liittyä siis, kun puhutaan lastensuojelusta, niin sinnehän tullaan usein kriisin kautta. Että se on myös sellaista tilanteen rauhoittamista ja kartoittamista, että mitkä ne palvelut voisi olla, että
nuori voi palata takaisin kotiin tai mitä se perhe tarvii. Ja tässä nimenomaan näkyy se, että meidän palvelut ei ole riittäviä ja ne vuotaa. Ja sellainen, että lastensuojelussa joudutaan aika paljon myös niin kuin valitettavasti paikkaamaan sitä, että Kuopiossa ei mielenterveyspalvelut ole sillä riittävällä tasolla. Että tämä on jo ihan valtakunnallisesti tiedossa, että meillä on tosi huolestuttava tilanne tällä hetkellä. Ja nuorten palveluihin voi olla yli 10 kuukauden jonot, että saa ylipäätään sen ensimmäisen kontaktin, ja sehän on siis laitonta. Ja lapsilla on myös semmoisia samantyylistä, että se jonotilanne on tosi paha. Ja se näkyy sitten meillä. Ja se, että ei ole resursseja siellä koulussa. Et me ollaan erilaisia ja toiset tarvitsee erityylistä tukea ja toiset tarvitsee vähän enemmän sitä tukea, niin niitä ei välttämättä ole sit siellä koulussa saatavilla ihan resurssisyistä. Ja Vasemmistoliitto nyt tässä viimeisimmässä kokouksessaan niin esitti, että sinne oppimisen, kasvu- ja oppimisen palvelualueelle lisättäisiin 850 000 euroa. Mutta se ei mennyt se meidän esitys läpi. Ja se näkyy sitten muissa palveluissa, jos siellä koulussa ei pysty olemaan tai ei ole vanhemmilla sitä riittävää tukea, jota kautta sit se jaksaminen vähenee. Joo, tuo on tuo mielenterveys semmoinen teema, että meillä tulikin yksi ennakko toive, että sitä käsiteltäisiin. Ja itse tunnen jonkun verran ihmisiä, ketkä on mielenterveys palveluja joutunut käyttämään, niin kuin on ollut niiden piirissä tai niin kuin niiden tarpeessa, mutta ei ole päässyt. Mm. Et mullakin tuli aika iso lista kehitys niin kuin ideoita siihen, että just tuo mitä sanoit, niin että on se resurssipula. Mm. Ja niin kuin tuo mielenterveys on siitä jännä niin kuin kenttä, että se tavallaan ne, ketkä ei ole tarvinnut niitä palveluita, niin ei oikeastaan tiedä mitään siitä, että se ei näy sillä tavalla niin kuin kaikille kansalle tavallaan. Mm. Että se on vähän semmoinen, mikä jää niin kuin ehkä vähälle huomiolle. Niin kuin, että varmasti siellä politiikassakin olisi hyvä olla semmoisia ihmisiä, niin kuin esimerkiksi sinä, kun olet työssäsi, näet sitä kenttää, niin että niin kuin, että on sitä semmoista käytännön kokemusta tuosta aiheesta. Että sitä ei, niin kuin, jos sitä ei ole, niin ei varmasti sitä ole vaikea hahmottaa, miten ne asiat on. Kun siellä on, niin kuin, on ihan jänniä, niin kuin mitä ajattelisi, niin kuin pitäisi itsestään selvänä. Että esimerkiksi, että pitäisi päästä lääkärille ennen kuin on jo itsetuhoinen. Mutta saattaa olla, että ei pääse. Vasta sitten, kun se on niinku tosi paha se tilanne. Eikä välttämättä silloinkaan. Että niin. Jos se on. Näinhän se teoriassa, tai toivoisi, että se menee jotenkin ideaalitilanne. Ja sekin, että olisihan meillä resursseja käytettävissä, että Kuopiossa on kuitenkin tosi paljon sosiaali- ja terveysalan ammattilaisia. Mutta sitten se, että millä tavalla heidän työhyvinvoinnistaan pidetään huolta, ollaanko siitä valmiita maksamaan, että nämähän on myös oikeasti arvovalintoja. Kaikki tämmöiset, että panostetaanko lapsiin ja nuoriin ja perheisiin vai ei. Panostetaanko koulutukseen, panostetaanko sosiaali- ja terveyspalveluihin ylipäätään. Niin sekin, että miten sitä resurssia jaetaan. Ja se, että minkälainen porukka on, että valtuustossakin tehdään äänestyksiä. Ja niistä sitten, ne on ihan julkista tietoa ja ne näkyy nimien kerran, että kuka on äänestänyt mitenkin. Ja sieltä pystyy sitten katsomaan sitä omaa ehdokasta tai omaa puoluettakin vaikka, että millä tavalla he on olleet asioiden takana ja äänestyksissä mukana. Joo. Ootko muuten, tiedätkö tai ootko huomannut, että onko nyt tämä influenssatilanne vaikuttanut niihin resursseihin, jos mietitään tuota mielenterveyttä, että kun puhutaan siitä, että se terveydenhuolto on niin kuormittunut koko ajan, niin onko vielä nyt tämän takia niin kuin entistä vähemmän niitä resursseja käytössä? Niin koronaa meinaat. Niin. Kyllä. No varmasti se vaikuttaa edelleen. Ja se, että vaikka ei välttämättä olisi just tällä hetkellä niin hirveän paha tilanne, niin se, että se henkilöstö on jo tosi kuormitettu ja he on joutuneet venymään ja paukkumaan tästä niin kuin todella pitkän aikaa, niin totta kai se vaikuttaa myös sit siihen, että minkä verran siellä on henkilöstöä käytettävissä ja
millä tavalla he jaksaa tehdä sitä työtään ja elää sitä muutakin elämää, koska meillä on muutakin kuin työ. Ja noitten oman asiakasryhmän kohdalla näkyy ainakin se, että siirryttiin etäopiskeluihin silloin aikanaan, niin se polarisoi, eli joillekin nuorille se sopii tosi hyvin, jotka on ehkä ollut vähän häiriöherkempiä koulussa ja tykkää työskennellä rauhallisesti, niin heille se ehkä oli sopivampi. Ja sitten on taas niitä nuoria, jotka tarvii sitä vahvaa tukea ja sitä aikuista ohjaamaan sitä omaa opiskelua ja on ne tietyt ajat, milloin sitä tehdään ja on kouluruokailut ja on välkät ja on ne kaverit ja kaikki koulukuraattorit ja terkkarit ja muut siellä käytettävissä. Niin sitten kun se kaikki vietiinkin pois, niin sitten ne nuoret, joilla ne opiskeluvalmiudet tai jaksaminen ei välttämättä ollut lähtökohtaisestikaan hirveän korkealla, niin he sitten jäi tosi yksin. Ja silloin tuli ehkä liikaa vastuuta myös sille perheelle, että millä tavalla he kykenevät järjestämään sitten lapselle tukea. Ja kaikilla ei ole siihen mahdollisuuksia yhtä hyvin. Niin tämä, että se näkyy ja se tulee varmaan näkymään edelleen niin kuin vuosienkin päästä, että me menetettiin, en tiedä voiko näin sanoa, mutta ehkä menetettiin niin kuin jonkun verran lapsia ja nuoria sit sille, että he jäi niin yksin. Ja jos niitä sitä hyvinvointivajetta ja oppimisvajetta on kerennyt jo syntyä, niin vaikeahan sitä on sitten kirja kiinni. Varsinkin, kun tämä tilanne ei edelleenkään ohi. Joo, tuo etäopiskelu ja etätyöskentely semmoinen, että tosiaan jotkut siitä on tykännyt. Jotkut on kokenut, että onpa tosiaan hyvä juttu tämä, mutta sitten on noita, niin kuin sanoit, ketkä on jäänyt yksin. Ja niin kuin työssä käyviäkin, jos mietitään, niin jotkut on kokenut se hyvänä, että on saanut tehdä kotona töitä, mutta sitten on ihmisiä, joilla on kunto huonontunut sen takia ja tai on tullut työt tehtyä jopa huonommin, kun on vaikea, niin kun, että se sekoittuu se työ ja vapaa-aika kotona sitten, että siinä tarvii osata se aika hallita niin kun hyvin. Mutta se, niin se on semmoinen jännä tosiaan, että siinä on sekä hyviä että huonoja kokemuksia. Ja sekin, mitkä on tilat kotona, jos on vaikka yksiö ja siellä on sitten ne lapset tekemässä niitä omia etäopiskelujaan, että onko ylipäätään kaikille riittävästi tietokoneita tai muita välineitä, tai onko tilaa tehdä niitä töitä. Että eihän kaikkien työ ole sellaista, että sitä voi puhua missä vaan, vaan on myös semmoisia arkaluonteisia salassa pidettäviä asioita, joita sitten pitäisi pystyä edistämään, niin niitä ei missään olkkarin nurkassa sit puhutakaan kaikkien kuule. Joo. Nyt on saanut tuohon mielenterveyteen liittyen, niin nyt korona-aikana on saanut terapiaa niin kuin kotona puhelimen välityksellä. Että se on kuulemma ollut semmoinen ihan hyvä vaihtoehto, mutta toki ei haluta tietenkään, että se menee pelkästään siihen, että on ne live-tapaamiset edelleen. Joo, on puhelimitse ja sitten on ihan etäyhteyksillä, että on myös se kuva mukana. Joo. Niin onhan näitä tällaisia hybridivaihtoehtoja ollut ja tavallaan sen toivoskin, että sitten kun, sanotaan kun tilanne jollain lailla normalisoituu ja vakiintuu, että ihmisillä olisi myös sit se mahdollisuus valita, että ei aina tarvitsisi lähteä sinne työpaikalle. Että jos mietitään näitä ympäristön näkökulmaa ja muuta, että onhan tässä niinku myös hyviä puolia, että jos sit ihmiset pystyy tekemään vapaaehtoisesti tai omaehtoisesti jotenkin niitä joustoja siihen työhön, että pystyy hyödyntämään myös niitä etävaihtoehtoja. Kyllä. Ja jotenkin se aika-asiakin, että ei mene niin paljon aikaa mihinkään siirtymisiin, vaan voidaan oikeasti sit hoitaa niitä asioita myös etänä. Niin, kyllä. Joo, luonnollehan tuo vissiin on ollut hyvää, kun on ollut liikennettä vähemmän ja lentoliikennettä, laivaliikennettä ja kaikkea liikennettä niin kuin vähemmän, niin luonto on tykännyt siitä. Että se on semmoinen positiivinen puoli ollut tässä. Joo. Voitaisiin puhua vähän siitä, että luettiin tuo Kuopion kaupungin hyvinvointisuunnitelma ensi vuodelle. Voidaan vielä palata tuohon mielenterveyteenkin, mutta otetaan tässä välissä vähän noita liikuntapalveluita. Että itselläni semmoinen niin kuin tietämysalue itselläni on se liikunta, niin oli suunnitteilla ensi vuodelle, että tulisi ulkokuntosali Kuopioon.
mitä minä olen kaivannutkin jo pitkän aikaa, on ihmetellytkin, miksi ei ole ollut sitä. Tai onhan meillä, mutta nyt tulee vielä niin kuin isompi ja se tulee ehkä eri paikkaan, niin. Mitä on aikaisemmin ollut. Joo, siis tuolla satamassahan oli semmoinen testi. Mm-hmm. Se oli 6 viikkoa taisi kestää. Et siellä oli muutamia laitteita testikäytössä, mutta nyt nimenomaan tulisi vissiin ihan pysyvä kuntos oli. Et semmoista ei ole täällä ollut. Et tuolla etelässä, niin kuin Helsinkiin päin kun mennään, niin siellähän on ollut jo pitkän aikaakin näitä. Ja vissiin paljonkin, niin kuin monessakin paikassa on näitä treenipaikkoja, missä on laitteita. Mm-hmm. Että se on minusta hyvää suunnitelma. Eli siis hyvinvoinnin edistämisen lautakunta tästä päätti lokakuussa, että se rakennetaan tuonne Venäärille. Sinne tulee sitten uudistuksia koko sille alueelle, että siitä tulee sitten myös pyöräilijäystävällisempiä, enemmän niitä pyöräparkkeja ja sitten tulee se kuntosalialue sinne. Että se on, palvelee nyt niinku keskusta-asujia myös. Et ehkä keskusta nimenomaan on ollut vähän se, että ei ole niitä lähiliikuntapaikkoja tuommoisessa niinku kuntosalimuodossaan ollut, että ihan joitain muutamia yksittäisiä laitteita. Mm. Mutta sitten on niinku Puijo, on, taitaa olla lähin seuraavista sitten. Niin, keskustassa ei ole tosiaan. Et ne on noita lähiöitä sitten, niin. Missä saattaa olla. Onhan niitä ollut niitä kuntosaleja, mutta ne ei ole ehkä jakaantunut sitten niin tasaisesti. Mm. Joo, ja ne siis, mitä nyt on, niitä treenipaikkoja, niin niissä saattaa olla joku 3 laitetta. Niin. Et ne on kuitenkin aika suppeita. Että semmoista niinku kunnon, niinku missä olisi vähän laajemmista välineistä, niin semmoista ei ole. Että ne on aika suppeita. Niinku siellä on just joku 2-3 laitetta ja leuvonvetotanko. Sitäkään ei edes ole joka paikassa. Mut niinku, et se on hyvä, jos se nyt on semmoinen vähän laajempi kokonaisuus. Minkälaisia asioita sä toivoisit niinku liikunta-alan ammattilaisen tai niinku henkilökohtaisesta näkökulmasta? Mitä asioita sä sinne toivoisit? No minusta niitä laitteita just pitäisi olla enemmän. Mm. Sitten niinku leuvanvetotanko nyt pitäisi olla minun mielestä joka, niinku ihan näissä leikkipuistoissakin pitäisi olla. Ja mielellään niinku eri korkeuksilla. Mm. Et ei ole vaan jossain 3 metrin korkeudessa, mihinkä ei kaikki pääse edes. Et niinku joka leikkipuistossa, että olisi jotain niinku aikuisille ja nuorille, missä voi treenata. Et se olisi mulla niinku se eka toive, että tosiaan joka leikkipuistossa. Mutta sitten nuo varsinaiset treenipaikat, niin tosiaan vähän laajempi. Et on vähän, ja sitten vielä se olisi suunniteltu silleen, että ei ole vaikka 10 laitetta yläkropalle ja 1 jaloille. Joo. Vaan että se olisi suunniteltu silleen, niin kuin, no oikeasti monipuolisemmin. Suunniteltu nimenomaan, että ei vaan randomilla valita niitä laitteita. Mm. Et en tiedä mitenkä, onko niissä niin kuin liikunta-alan ihmisiä edes suunnittelemassa niitä. Mm. Että se, semmoinen toivomus mulla on. Niin ja sitten katos, että se, niin. Jos se semmoinen olisi mahdollista rakentaa, niin jonkunlainen katos siihen päälle. Ja eihän se nyt varmasti voi hirveän paljon maksaa. Ei siinä tarvitse olla niinku seiniä edes, pelkkä katto vaan siinä päällä. Niinku Puijollahan on yksi semmoinen katospaikka. Karttula on tässä, mikä on lähellä, no se, joka on joo. Saanut sit EU-rahoituksen sille omalle ulkokuntosalille, niin sehän on nimenomaan katettu. Joo, se jäi muuten unohinkin ihan mainita, että Karttulassa on, se on niin kuin semmoinen, mitä hain tässä, niin se on paras tässä Kuopion alueella. Et sinne on toki matkaa keskustasta joku, paljonkohan sinne on, varmaan 1,5 tuntia pitää ajaa autolla sinne, että se on sitten aika kaukana. Mutta se on semmoinen, että siinä on katos, ja siinä on kuntosalilaitteita. Siellä on leuvonvetotankoja eri korkeuksilla, dippiteliine, vatsa, penkki ja tämmöisiä. Ja sitten se on siinä rannalla, että pääsee uimaan kesällä myös. Ja on pukukopit ja on vessa. Niin, myös. Sekin. Joo, se oli yksi, mitä puhuttiinkin tässä ennen kuin aloitettiin, että hyvin harvalla treenipaikalla on vessa. Et sitä ei tule aina edes ajatelleeksi, mutta kyllähän sekin olisi. Niin. Olisi ihan semmoinen aika perus niin kuin vaatimus. Ja varsinkin semmoiset paikat, mitkä on oikeasti sit järven läheisyydessä. Mm.
että se rehevöittää sitä järveä vielä entisestään, jos sinne nyt sitten vielä ihmisten jätöksetkin ajautuu. Mm. Ja sitten ne pukukopit, että kun on noita uimarantoja, missä ei ole pukukoppia. Kyllä. Että se, niin kuin ei se voi maksaa hirmun paljon semmoinen, missä on vaan ne seinät. Ei siinä tarvi olla mitään muuta. Mm. Niin kuin, että jonkunlainen edes. Niin niitä saisi olla enemmän. Niin kuin joillakin rannoilla on. Mutta sitten on jänniä semmoisia, ihan niin kuin just se Vänäri esimerkiksi. Että on semmoisia isoja rantoja, missä käy porukkaa, niin ei ole pukukoppia. Niin, tai on, mutta se on tiettyyn aikaan auki ja tiettynä aikana vuodesta. Että se ei ole niin kuin, meneekö se nyt ilta 8:lta kiinni kesäaikaan? Mm. Joo, siis iltauimareille ei ole sitä pukkaria. Niin. Tai syysuimareille. Oliko niin. 15. syyskuuta saakka on niin kuin ne auki, mihin pääsee sitten. Mutta sen jälkeen se muuttuu sitten maksulliseksi. Niin. Joo, ja siis Vänärillä siellä on monta eri uimarantaa, mutta se pääuimaranta, mikä on, niin siellä on tuo pukukoppi, mistä sanoit. Mutta sitten siellä on kaksi muuta rantaa, taitaa olla, missä ei ole ollenkaan mitään pukukoppia. Et se on aika erikoista oikeastaan, sitä ei ole. Kuitenkin ne on semmosia, niin kun, siis ihan lähellä keskustaa rantoja, mistä puhutaan, missä käy porukkaa, niin se on jännä, että ei ole. Ja just se Vänäri, minnekä nyt on tulossa se ulkokuntosali, niin se on just semmoinen paikka, missä niin kuin se on paras kohde sille. Että jännä oikeastaan, että ei ole aikaisemmin tuommoista. Niin kuin. No toivottavasti se nyt tässä uudessa rakennussuunnitelmassa sit huomioidaan. Niin, kyllä. Mites niin oliko niihin pyörä- ja kävelyteihin tulossa kehityksiä? No siellä nyt siis kyseisellä alueella niin tulee siis pyöräparkkeja olemaan enemmän. Että tälläkin hetkellähän ne on vähän, mahtuuhan sinne, mutta sinne ja tänne. Että sitten tulee sitten semmoinen selkeämpi ja järjestelmällisempi. Nyt on tulossa, että kaupungin niin kuin ruutukaava-alueelle alennetaan nopeusrajoituksia 30, siitä 40, mikä se nyt tällä hetkellä on ollut, sen pyöräilyturvallisuuden ja jalankulkijoiden turvallisuuden parantamiseksi. Ja se on kanssa sellainen asia, että miten voidaan jotenkin järjestelmällä edistää niitä liikkumismuotoja ja turvata sitä liikkumista. Et keskustassa kuitenkin on liikennettä paljon ja siellä liikkuu myös pieniä lapsia. Ja se, että huomioidaan sitten rakennusvaiheessa jo vaikka ne liuskat ja muut semmoiset, että ei ole hirveitä nousuja ja korotuksia ja tämmöisiä, että sitten pääsee esimerkiksi pyörätuolilla ja lastenvaunuilla liikkumaan helpommin siellä. Ja myös se on sitä pyöräilyturvallisuutta, että siihen ei tarvitse pääsee helposti menemään. Niin tämä on nyt semmoinen, mikä on tulossa. Ja ylipäätään musta hienoa, että Kuopion on ruvettu vihdoinkin rakentamaan niitä omia pyöräkaistojaan. Että mä muistan jossain vaiheessa, kun mä ulkomailla käydessäni näin ensimmäiset pyöräkaistat, mä olin jossain, että wow, mikä idea, että miten ne onkin keksinyt sen. Että ite on jotenkin melkein vähän karsastanutkin sitä pyöräilyä, että se on tuntunut pelottavalta tuossa keskusta-alueella, kun ei aina tiedä, että missä pitäisi mennä ja jos ajaa autojen seassa, että huomioiko ne. No, eivät aina huomioi. Ja on vähän sellainen vaivaantunut olo jopa sille, että anteeksi, kun mä nyt tässä menen, että koittakaa kestää. Niin se, että tulee nyt pyöräkaistoja, niin se on ihan tosi hyvä juttu. Joo, tuo on ehkä semmoinen koko Suomen laajuisesti, mitä on nyt ruvennut tulemaan. Niin kuin, että se on ollut autopainotteista. Kyllä. Se liikenne niin kuin aikaisemmin. Et nyt on ruvettu ajattelemaan sitä kevyyttä liikennettä nimenomaan, että on niitä pyöräkatuja ihan menneet, että on jalankulkukatu ja pyöräkatu niin kuin vierekkäin. Ja Kuopiossakin on autokatuja ihan muutettu kävelykaduiksi. Että se etenkin se torin ympäristö, niin ennenhän sai torin ympärille parkkeerata. Niin kuin kaupan eteen sai ajettua auton, mutta se tavallaan hyvä. mutta nythän sitä on pyritty niin kuin rauhoittamaan siltä autoliikenteeltä, että se olisi jalankulkijoille nimenomaan ne kadut. Että se on semmoinen muutos, mitä on tullut. Ja
Miten sinä koet sitten nuo treenipaikat, mitä nyt on, on olemassa, missä olet käynyt ja, niin kuin, ja jos noita kaupungin kuntosalejakin mietitään, vaikka uimahallin kuntosali, niin miten sinä oot ne kokenut? Et onko ne sinun mielestä niin kuin hyviä vai onko siellä jotain, minkä takia niihin ei houkuttele mennä? Mutta jos otetaan nyt se, siellä, nythän tuli Kuopioon tosiaan uusi uimahalli ja uusi kuntosali, vanha purettiin, että siellä vanhalla ainakin olit käynyt, niin mitenkä koit sen? Niin kun, oliko se sinusta niin kun hyvä, semmoinen niin kun houkutteleva, vai oliko se niin kun ahas, tai niin kun, oliko sinä jotain, niin kun, mikä pitäisi olla paremmin, että sinne tekisi mieli mennä? Yritätkö johdatella minua vähän jonnekin? No sehän oli rakennettu siis niihin tiloihin, jotka siellä oli käytettävissä. Mm. Että totta kai se nyt rajoittaa sitä, että minkälainen se on. Mm. Että se on laitettu siihen entisen kahvilan paikalle. Niin se on totta. niin se, että sit kun rakennetaan kokonaan uutta, niin kyllähän ne silloin sitten kannattaa huomioida kaikki esteettömyysasiat muun muassa, että millä tavalla ne on siellä järjestetty. Mm. Noissa on, itse voin sanoa, noissa kaupungin kuntosaleissa on niin kuin yksi ongelma on se, että ne on hieman ahtaita, niin kuin kaikki. Sitten sit mitä on noita väestönsuojan kuntosaleja, ne on vähän tilavampia, mutta niissä käy sitten ihan hirveästi porukkaa, siellä käy myös ryhmiä. Et joskus niin kuin esimerkiksi tuo Kotkankallion väestönsuojan kuntosali, niin siellä, en muista oliko salilla lappu vai kaupungin nettisivuilla, mutta luki niin kuin, että suosittelemme muita kuntosaleja. Joo. Koska siellä käy niitä ryhmiä ja porukkaa niin paljon, että se on niin kuin, sinne ei välttämättä mahu. Niin, siellä on niin kuin seurat menee sitten. Niin, kyllä. Edelleen, että he käy treenaamassa ja heillä on ne vakiovuorot. Joo, joo, jos sinne tulee niin kuin seura treenaamaan, niin ne on tavallaan etusijalla siinä, että tavallinen ihminen ei välttämättä sinne mahu sekkaan treenaamaan. Et se on vähän semmoinen miinus. Niin kun ymmärrän, että kun ei ole vaihtoehtoja, on pakko mennä siihen, mikä on käytössä. Mutta niin kun se on yksi minusta semmoinen haaste noissa. Ja niin kun, et niitä ehkä pitäisi olla enemmän. Että ei välttämättä niin kun niitä nyt ei pysty laajentamaan enää niitä tiloja, mitkä on, mutta niinku niitä voisi olla enemmän. Et esimerkiksi voisi olla seuroille vaikka omaa kuntosalia. Tässäkin on taas tämä maantieteellisyys, että mikä on lähinnä ja mikä on järkevää ja mikä se oma laji on. Että onko ne treenipaikat siinä lähettyvillä, sit, mitkä tukee sitä omaa lajiharjoittelua. Mutta sittenhän on Savilahteenhan rakennetaan 2030 mennessä on niin kuin tulossa uutta asuinaluetta ja sinnehän rakennetaan sitten iso kuntosali taas sinne niin kuin väestösuojaa. Joo, totta, totta. Että onhan näitä koko ajan rakenteilla ja se vaan niin kuin tihenee oikeastaan sitten se kartta, että missä kaikkialla niitä palveluita, tämmöisiä niin kuin kuntosaleja ja tämmöisiä on tarjolla. Mut eikö se ole vaan sinällään positiivinen asia, että meillä on niin paljon ihmisiä, jotka haluaa niitä paikkoja hyödyntää ja haluaa liikkua? On. Niin silloinhan niitä tullaankin kehittämään eteenpäin. Että eihän niitä kehitetä samalla innolla, jos ei ole käyttäjiä. Kyllä. Siis näitä yksityisiä kuntosaliakkiahan on hirveästi Kuopiossa. Mm. Varmaan 20, vai onko jopa enemmän. Niin että se tuntuu jännältä, mitenkä ne pystyy kilpailemaan keskenään, mutta ilmeisesti niitä kävijöitä riittää kuitenkin aika paljon. Mm. Että niin kun nuo kaupungin salitkin on täynnä porukkaa ja yksityiset salitkin, niissä käy paljon porukkaa. Että niin kun kyllä ihmiset selkeästi treenaa. Että tosiaan kyllä se on niin kun hyvä, että ihmiset käy. Että oikeastaan niin kun jännä, että niinkin paljon käy. Ja tosiaan niin kuin sanoit, moni varmasti valitsee sen salin sen paikan perusteella, että missä itse asuu, niin mikä on lähimpänä siinä. Että se on varmaan vaikuttaa aika paljon siinä valinnassa. Mut miten sitten vähän aikaisemmin, kun keskusteltiin näistä aiheista, niin sä oot ilmeisesti, etkö ole kansalaisopistolla töissä. Joo. Ja kuulinko oikein, että sinulla on liikuntakursseista suosituin kurssi? Joo, on se.
Joo, näin minulle sanottiin. Tuota kuntonyrkkeilyä on pyörittänyt kansalaisopistolla, niin liikuntakursseista se on ollut kaikista suosituin. Et kyllä niissäkin tosiaan käy porukkaa. Et nyt tuon koronan takia niitä kävijämääriä on pitänyt rajoittaa, että sinnehän olisi tulossa enemmänkin, enemmänkin mitä mahtuu. Niin tätäpä juuri, että ensinnäkin siis onneksi olkoon, hieno saavutus, että on sellainen kurssi ja suosituin. Niin, no miten sä sitten näkisit, että kun niitä tulijoita on enemmän, niin millä tavalla sitten tämä kansalaisopisto tai kaupunki joustaa siinä, että onko niitä kursseja mahdollisuutta lisätä? Ja miten sä jotenkin näet nämä etäpalvelut, että hyödynnetäänkö niitä? Onko sitten olemassa jotain nettikursseja, mitä voi, millä voi täydentää sitä valikoimaa? No niitä pitäisi olla enemmän, niitä nettikursseja. Joo. Että se voisi olla just, että niitä kuvattaisiin valmiiksi nettiin niitä tunteja, että maksua vastaan voi sieltä käydä kahtomassa ja tehdä milloin vaan itse haluaa, että nehän ei tarvitse liveenä tulla. Että se pitäisi olla se mahdollisuus, että jos ei siihen live-tunnille pääse, niin voisi katsoa sieltä sitten niitä. Että kun sitä ei ole, ei ainakaan minun omista kursseista ole ollenkaan mitään tuommoisia taltiointeja, että se olisi hyvä. Ja sitten noita kursseja voisi olla eri tasoisille, että on aloittelijoiden kurssi, sitten on kovempi kuntoisten kurssi, kun nythän siellä on kaiken kuntoiset sekaisin. Niin. Että se on yksi semmoinen haaste niin kuin ohjaajanakin mulle, kun siellä on nollakuntoisia ja sitten on huippukuntoisia sekaisin. Että niille nollakuntoisille se on liian rankka ja sitten niille huippukuntoisille se on liian kevyyt. Yrittäisi niin kuin suunnitella, niin kuin yritän suunnitella sille, että se on kaikille olisi sopiva, mutta se vähän helpottaisi ehkä sitä, just jos olisi joku tasojärjestelmä siinä, että noissa kuntokeskuksissa vissiin käytetään sitä, että on niin kuin, että on aloittelijat, keskitaso ja haastava niin kuin samasta tunnista, että se, mutta toki siinä on se aika rajoite sitten vissiin, että kun on aika paljon eri kursseja, kansalaisopistollakin on vain yksi liikuntasali. Et siinä on se aikarajoite varmasti, että miten ne saisi mahtumaan siihen viikon ajalle. Mutta en tiedä, niin miten ne suunnitellaan, että kun esimerkiksi noita kielikursseja on kuulemma tosi paljon niin samana päivänä, että ne ei ole jaettu tasaisesti viikon ajalle. Et voi olla, niin kun, että se yksi päivä, just milloin on ne kaikki kielet, niin ei käy itselle. Ja sit ei pääse mihinkään sen takia. En mäkään siitä enempää tiedä, mutta jotenkin ajattelisin, että ehkä varmaan niiden opettajienkin sitä työaikaa mietitään, että onko ne järkevää olla tiettyinä päivinä vai onko niitä ripotellen tunti siellä, tunti täällä, kun sit se vaikeuttaa kaikkea muuta. Että varmasti ihan tämmöisiä niin sanotusti logistisia asioita on sitten siinä. No joo, se on totta tietysti, että kun jos sama ohjaaja pitää monta tuntia, niin se on saattanut haluta, että on 3 tuntia vaikka samana iltana, eikä 1 3 päivänä. Niin. Mutta toisaalta niitä nyt ei hirmu paljon voikaan niin kuin laittaa samalle päivälle. Että ainakin tuo liikunta on semmoinen, että jos nyt on vaikka 3 tuntia peräkkäin, niin se rupeaa olemaan aika lailla maksimi jo. Niin kuin ohjaajan näkökulmasta. Niin kuin mitä jaksaa ohjata. Että sitä ei voi 6 tuntia vaikka putkeen ohjata sitä liikuntaa. Että se on. No miten silloin, olitko silloin kansalaisopistolla töissä, kun tuli kokonaan tämä tauko, että kansalaisopiston kursseja ei järjestetty ja kaikki paikat meni kiinni, niin olitko silloin siellä töissä? Olin, joo. Siellähän tuli siis 2 viikon tauko taisi tulla koronan takia, että live-tunnit oli kiinni, niin silloin oli se etämahdollisuus. Silloin kuvattiin liveenä nettiin ne tunnit, mutta tosiaan sitä ei ole sen jälkeen ollut, että se oli vaan, siis välineethän siellä olisi sitä varten. Ja niin kuin sanoin, niin niitä voisi kuvata varastoon, että se ei tarvitsisi olla liveenä välttämättä. Että se, niin kuin en tiedä silloinkaan, minkä takia se piti olla just se live. Että eihän sillä sinänsä ole väliä, milloinka se on kuvattu. Varsinkin niin kuin liikunta, jos siinä ei ole semmoista keskustelumahdollisuutta, että se vaan katsotaan. Sitten toki, jos se on semmoinen, missä saa kysellä siltä semmoinen luento vaikka, niin sitten toki se on liveenä parempi. Mutta nuo liikuntatunnit voisi ihan hyvin olla kuvattu
just varastoon, että se ei tarvitsisi liveä olla. Koska itse kävin silloin kahvakuulassa, ja sitten kun se meni kokonaan tauolle, niin me saatiin sitten materiaalia, joka oli niinku kurssilaisille kuvattu, ja kaikki, ketkä oli sähköpostilistalla, niin sai ne videot sitten käyttöönsä. Et sillä tavalla sitä niinku sitten paikattiin sitä, että ei ollut niitä. Mutta mitä ajattelet, että pystyisikö yhdistämään niin, että sulla olisi live-opetusta ja samalla olisi live-striimaus? Menisikö haastavaksi, jos olisi vain yksi opettaja, vai tarvitsisiko siihen kaksi? Että jos olisi se sama aika käytettävissä sekä etänä että sitten siellä paikan päällä, niin... Että se kuvattaisiko se siis se livenä pidetty tunti? Niin, että silloin siihen pystyisi osallistumaan myös niin kuin etänä ja sitten siellä paikan päällä, jos tämä tilakysymys tai joku muu on siinä ollut esteenä nyt, että ei ole pystynyt. Joo, tuli muuten mieleen tuosta, että joku jollakin tunnilla oli tehty vissiin tuolle. Joo. Että se oli sekä paikan päällä että meni nettiin. Mutta kyllä siis voisi varmasti. Miten sä, kun tuossa aikaisemmin jotenkin mainit sitä, että sunkin kurssilla on tosi eri tasoisia ihmisiä, että semmoisia, jotka on harrastanut pidempään ja semmoisia, jotka vasta aloittelee, niin millä tavalla sä niinku huomioit sitten ne, jotka on saaneet ylitettyä sen kynnyksen ja varanneet paikan liikuntakurssille ja sitten tuleekin sinne ja siellä on kaikki jotenkin hardcore-treenaajia ja olleet 10 vuotta, niin millä tavalla sä niin kuin luovitsit siinä tilanteessa, että kun tulee joku tämmöinen, jolla ei ole niin pitkä tausta tai on vasta oikeasti aloittanut? No se onkin se haaste siinä. Että kyllä se niin kuin, siis usein ne saattaa jäädä pois siitä sitten, että kun sitä ei tavallaan voi sitä koko suunnitelmaa muuttaa sen yhden ihmisen takia. Et toki jos on joitakin liikkeitä, mitä ei pysty tekemään ollenkaan, niin käyn yleensä sanomassa jonkun vaihtoehon, mitä voi tehdä. Mutta tavallaan, että just jos kaikki on liian vaikeaa, niin se kyllä se jää vähän niin kuin sitten silleen, että se on liian rankka sille ihmiselle. Että se, kun siinä ei kuitenkaan voi ruveta yksilöohjausta tekemään, että kun pitää se koko ryhmä huomioida, että jos hirveästi käyttää aikaa se yhden ihmisen kanssa, niin sitten kärsii se muu ryhmä. Että ei sitä oikein sille ihan täydellisesti pysty huomioimaan sitä yhtä ihmistä. Kyllä minä tietysti aina olen kehunut, että hyvä kun olet tullut ja että oman kunnon mukaan saa tehdä ja saa jättää tekemättä liikkeitä, mitä ei pysty. Ja saa myös itse soveltaa, jos keksii vaihtoehtoja. Et totta kai niin kun saa tulla. Että se nyt ei tietenkään ole kiellettyä, että jos vaan niin kun itse, että jos se ei itseensä niin kun ärsytä ja haittaa, että muut tekee sitten vähän kovempaa, niin kyllähän sillä totta kai saa mukana olla missä kunnossa tahansa. Mutta onko tässä niinku vaara, että sitten menetetään just niitä liikkujia, kyllä. Nimenomaan tulee kokeilemaan ja on jotenkin epämiellyttävä se kokemus sitten ekaa kerralla. On, siis kyllä sieltä on jäänyt joskus pois ihmisiä, että sen takia, että on ollut liian rankka tai liian tylsä. Okay. Että se kyllä niitä jää pois välillä. Siis toki se saattaa olla vain se yksi ihminen 10, mutta kuitenkin se on totta. Että kyllähän niistä saattaisi kertyä sitten ihan oma ryhmä niistä pois jääneistä. Millaisia ne kurssikuvaukset sitten vaikka on? Mainitaanko siinä jotain niin kuin kunto- tai taitotasosta? Tietysti et itse niitä tee, mutta muistatko, että millä lailla ne sun kurssit on vaikka kuvattu? No kyllä minä niihin kuvauksiin saan vaikuttaa, mutta ei sillä taida olla sitä, että minkä tasoinen se on. Koska se on just, no siellä saattaa lukea just, että kaikille sopii. Ja tämä nimenomaan, kun yleensä yksi koko sopii kaikille, niin ei todellakaan sovi, niin se juuri. Mutta se on totta, että siellä voisi lukea vaikka, että haastava tai vauhdikas tunti, tai kyllä joissakin lukee ehkä noissa tanssitunneissa saattaa olla se, että rauhallinen tai nopeatempoinen tai tämmöinen. Niin ehkä noissa tansseissa on enemmän sitä. Niissä saattaa olla sitä tasoa, tai en ole varma onko, mutta siellähän varmasti pitäisi olla kanssa niin kuin jonkunlainen tasosysteemi.
kun jos se aina niin kuin alkaa alusta, se joka on käynyt 10 vuotta joutuu aina aloittamaan alusta nollasta, niin on se tavallaan vähän tylsä. Ja sitten taas, jos siinä on joku perustaso, mistä se lähtee, niin sitten ne aloittelijat on ihan pihalla. Niin kuin joitakin, mitä on netistä kahtonut noita tanssitunteja, niin niissä on aika niin kuin minusta hirmu korkeissa tasoa niin kuin heti. Sitä on ihan pihalla, niin kuin mitä siinä tapahtuu. että siinäkin tosiaan voisi olla hyvä se. Käyttäisitte, kun sä oot opiskellut kuitenkin liikunta-alaa, niin sisältyykö teillä opintoihin sitten tämmöisiä asioita, että miten huomioidaan eri tasoiset liikkujat ja miten huomioidaan ne, jotka oikeasti vasta aloittaa, että heidät saadaan jotenkin kiinnitettyä myös siihen, että hekin sais positiivisia liikkumiskokemuksia, koska aika monella on niitä liikkumiseen liittyviä traumoja sieltä jostain koululiikunnasta tai jostain muualta, että sitten lähteekin ostaa uudet välineet ja lähtee innoissaan kurssille ja sitten ekan kerran jälkeen toteaa, että en tajunnut mitään, en liiku enää ikinä. Tai että käydäänkö jotenkin sitä läpi, että kaikki liike on hyvästä vai onko siellä jotenkin, keskitytäänkö siellä niinku enemmän tämmöiseen tosissaan treenaamiseen tai lähestulkoon niinku urheiluvalmennukseen? No se aika lailla niinku se on oikeastaan just niille peruskuntoilijoille. Se kohderyhmä, mihinkä se on se koulutus, että ei niinkään niille himo-urheilijoille. Mitä tarkoittaa peruskuntoilija? Niin kuin just ne aloittelijat. Okay. Ja niin kuin, että kyllä se enemmän on niille suunnattu se, mitä siellä koulutetaan. Että oikeastaan niin päin, että sitten ne himo-urheilijat niin kuin on sitten erikseen. Että niihin pitää sitten käydä jo jatkokurssia ja niin kuin enemmän tietämystä vaatii niiden kanssa. Että kyllä niin kuin tuo PT-kurssikin niin kuin ihan niin kuin niille perustreenaajille niin sanotusti oli se suunnattu. Vastasinko? mikä se kysymys oli? No kyllä se jollain lailla vastasin. Et huomioidaanko siellä jotenkin, puhutaanko liikuntatraumoista vaikka tai siitä, että mitä se oikeasti niin, sit on se matalan kynnyksen tekeminen, että miten niitä ihmisiä saadaan, koska tässä nyt puhutaan tästä hyvinvoinnista, niin se, että jotenkin et kaikki liike on tavallaan hyväksi, että sen ei tarvii olla sitä tiettyyn kelloaikaan tai tietyssä niin, paikassa kyllä tapahtuvaa, vaan että käveleminen ja työmatka, liikkuminen ja lasten päikkäriin vieminen ja kauppaostosten kantaminen ja kaikki jotenkin niin kuin on myös sitä liikettä. Kyllä. Vai puhutaanko siellä jotenkin, että liikkuva ihminen on just niin kuin urheileva ihminen? Se jotenkin identiteetti tai se kieli, minkälaista siellä on siellä koulutuksessa? Niin, se on hyvä kysymys. Ehkä kyllä sitä viestintää niin kuin voisi varmasti parantaa. Niin kuin kun, no se koulutus on keskittyy pääasiassa siihen teoriapuoleen. Niin. Niin kuin ei niinkään siihen, mitä sanoja käytät, mitenkä ohjaat niin kuin sanallisesti sitä ja sitä vuorovaikutusta, niin ei hirmu paljon käsitellä sitä. Että se on enemmän sitä teknistä puolta. Tai siis, ja sitten annetaan just tehtäviä. Voi olla, että miten suunnittelet tämmöiselle ihmiselle tunnin. Niin kuin itse pitää keksiä. Mutta kyllä sitä saisi olla enemmän siinä. Ja sitä, niin, että se on aika sitä, keskittyy niihin, että miten tehdään joku treeniliike vaikka. Ei niinkään paljon siihen, miten ohjaat sen liikkeen. Että se on ihan totta, sitä pitäisi olla enemmän. Niin, ja sehän on valtaosa siis kohtaamista niin, sen ihmisen kyllä kanssa. Ja siitähän se tulee se fiilis, että onko osaava ja kykenevä ja tulee niitä innostumisen ja onnistumisen kokemuksia. Täydellinen maastaveto versus se, että tulee kuulluksi ja kohdatuksi, niin kumpi on oikeasti tärkeämpi sitten asiakkaalle? Joo, ja siis kyllä siinä on jonkun verran, joitakin juttuja, mutta just tuo, että kun on eri luonteisia ihmisiä, niin sitä ei käsitellä hirveän paljon. Et se on oikeastaan semmoinen, mikä pitäisi oppia käytännössä. Et kun jokainen ohjaaja ohjaa vähän eri tavalla, että se ja saa ollakin silleen, mutta just se, että jotkut on ujompia,
jotkut haluu, että tulee paljon kehumista, ja jotkut taas haluu, että niille huudetaan, niin kuin, että no niin, nyt ei riitä vielä enemmän. Mutta just se ujompi, se saattaa säikähtää tuota. Ja voi tulla just semmoinen kokemus, että en tule ikinä enää tänne. Jos se ohjaa just semmoinen, niin kuin, että ei, ei noin, niin tulee varmasti se niin kuin, olo, että en tule ikinä enää tänne. Ja se on totta, että se pitäisi saada mahdollisimman mukava kokemus siitä, että sekä siitä ohjauksesta että siitä liikunnasta. Että sitä minä itse just aina painotan näissä videoissakin, olen monesti sanonut, että se pitää olla mukavaa ensisijaisesti se tekeminen. Että sitten mietitään sitä kehitystä, niin kuin, mutta just se, että tulisi mukava fiilis siitä. Et se on ihan totta, että se, niin kun se pitäisi olla se ihan ykkösjuttu aina. Et ei niinkään paljon heti se tekninen puoli. Ja niin kun, niin, pitäisi ihan positiivinen kokemus siitä, se on totta. Onko pakko kehittyä aina? Ei, et niin se... Siis PT-ohjauksessa aina aluksi puhutaan tavoitteet asiakkaan kanssa. Niin kuin mitä se haluaa saavuttaa se asiakas ja onko ne realistiset ne tavoitteet. Joskushan siinä joutuu just jarruttelemaankin, niin kuin, että ei tähätä nyt liian korkealle. Että aloitetaan jostain, ja jos on vaikka painonpudotustavoite, niin et sen ei tarvi edes pudota heti sen painon, vaan että rupeaisi tekemään niin kuin terveellisempiä asioita, ei tarvi niinkään ajatella edes sitä painoa. Että se voi olla sitten vähän myöhemmin vasta. Mutta se on monesti ihmisillä on, että ne toivoo niitä hirmu nopeita niin kun tuloksia. Ja just sitä painoa, että kahden päivän jälkeen tulee jo viesti, että ei ole pudonnut, miksi ei ole vieläkään pudonnut paino. Että kyllä siinä silleen joutuu ihan jarruttelemaankin sitä. Mistä luulet, että johtuu, että ihmisillä on tämmöisiä odotuksia, että kahden päivän jälkeen pitäisi jo niin kuin olla? Nimenomaan taas se painotippulu. Niin, no se ehkä se on just mitä on mediassa ja somessa ja että sieltä tulee ne paineet. Ja niin, kuin, niin on just se mitä sanoit, niin kuin, että se ei riitä tavallaan se, että liikkuu jotenkin, vaan pitää tähätä johonkin huipputasolle. Että se voi olla, että se tulee tuolta Instagramista ja semmoiset paineet niin kuin ihmisille. Ja kun onhan niillä huippukuntoisillakin ihmisillä saattaa olla edelleen ne paineet, niin kuin, että ei riitä vieläkään. Että se on toki vähän huono lähtökohta, jos se syy liikkua on just ne paineet, että on huono ihminen. Ja että ennemminkinhän se pitäisi olla, että se on niin kuin vapaaehtoista ja että sitä, niin kuin, että haluaisi treenata, vaikka kukaan muu ei treenaisi. Niin se on niin kuin hyvä lähtötilanne. Mutta se on totta, siellä on hirveästi noita paineita. Et kyllä se varmaan on tuo some pääasiassa, mikä sen aiheuttaa. Niin ja mainitaan muuten vielä se, että kun jos on niitä huippufitnesskuntoisia ihmisiä vaikka somessa, niin nehän ei välttämättä niin kun ole edes terveellä tasolla se niiden kroppa. Et siitäkinhän paljon kirjoitellaan nyt, että ne jotkut niin kun kisaa kunnossa olevat kehorakentajat vaikka, niin ei ne sinänsä ole terveessä kunnossa sillä hetkellä. Että niin kuin se, mikä on vähän ylipainoinen ihminen, voi olla jopa terveempi. Että, mutta se, niin, se on just se viestintäasia, että mitenkä niistä asioista puhuu. Niin se... Mut on siitä somesta myös se hyöty, että musta tuntuu, että mä oon ruvennut vasta niinku kiinnittämään huomiota ja jotenkin kyseenalaistamaan näitä asioita sen kautta, että niistä on tullut enemmän puhetta. Että ei ole itse jotenkin edes kiinnittänyt välttämättä huomiota tai havainnut sitä, että millä tavalla näistä asioista puhutaan ja miten ne vaikuttaa itteen tai toisiin. Ja se, että miten siitä saataisiin mahdollisimman neutraalia. Niin siinäpä on haastetta näissä isossa skaalassa ja siksi ne pitäisikin olla ne kaikki palvelut jotenkin mahdollisimman saavutettavia. Ja vaikka niin kun ajattelet lapsille, että onko lapsilta vaikka tarkoituksenmukaista periä kaupungin vaikka uimahallista jotain maksua vai voisiko olla niin kun
vielä edullisempia tai sitten jopa ilmaisia. Mm-hmm. Että saataisiin sit sitä liikkuvaa elämäntapaa, ei ehkä nyt sitä urheilija-identiteettiä, vaan ylipäätään sellainen, koska arjessahan ne tapahtuu, se jotenkin perushyvinvointi. Mm. Tammikuun diettirykäisy ei niinku koko elämää muuta millään lailla, vaan se, niin, että miten niillä pienillä jutuilla saisi tehtyä sitä muutosta. Mm. Kyllä. Kyllä, tuo on hyvä pointti, tuo lapset. Mm. Voisi olla ilmainen vaikka uimahalli, johonkin tietyn ikään asti ja sitten senkin jälkeen vaikka alennetulla hinnalla. Se on totta. Niin kun onhan siellä vissiin jo, niin kun onhan ne usein, monesti on lapsia ja aikuishinta erikseen. Mm. Mutta voisi siinä olla vielä paremmin. Mut sekin, että just, että jos on lapsi ja aikuinen, että sit jos onkin varaa vaan toiseen, että sit niin, sen lapsen pitäisikin mennä yksin, että meillä on varaa ostaa lastenlippu. Niin, totta. Niin kun se, että huomioitaisiin jotenkin kaikki. Niin tämmöisiin nämä niin kuin ulkokuntosalit ja muut, jotka on kävelymatkan päässä tai suht lähellä sitä omaa kotia ja niihin pääsee ilman mitään erillistä maksua tai jäseneksi liittymistä tai muuta, niin siksi ne on tosi tärkeitä. Ja kaikki se jotenkin se arkiliikkumisen tukeminen. Kyllä, kyllä. Mutta siis nimenomaan minäkin kannatan sitä, että se olisi mahdollisimman matala se liikkumaan lähteminen. Että niin kuin, ja että ei tarvitse tähätä mihinkään huippukuntoon kaikkien. Mm. Sen ei tarvitse olla se, että liikkumaan lähtemisen syy se huippukunto, vaan se voi olla vaan se, että liikun nyt vähän edes jotenkin. Niin, tai en mä tiedä, onko toikaan vaan se, että sitten tulee ehkä hyvä mieli. Niin, kyllä. Että se ei liity mitenkään vaikka kehoon, vaan siihen, että käympä pujolla käyskentelemässä ja fiilistelemässä sitä, että se tulee siinä jotenkin sivussa. Niin, totta. Se voi olla se hyvinvointi jotain muutakin kuin vaan sitä kehollista. Mm, kyllä. Ja sitten jälleen kerran tämä palaa jotenkin niihin mielenterveyspalveluihin ja muu, että jos niitä ei oikeasti ole saatavilla, niin eihän sitä jaksa lähteä edes siihen lähiliikuntapaikalle tai kävelemään puistoon tai mitään. Mm. Että jos ei ole se mielenterveyskunnossa, että vaikuttaahan tämä niin kuin kaikkea hyvinvointiin, jos niitä palveluita ei ole saatavilla. Niin, kyllä. Että me nähdään ne tyypit, joilla menee riittävän hyvin niin sanotusti noissa liikuntapaikoissa, että ne jaksaa lähteä ja pystyy lähtemään ja pääsee ylipäätään sinne, että onko vaikka sen verran esteettömiä, että pääsee pyörätuolilla tai jollain muulla apuvälineellä. Niin, joo, se oli muuten se esteettömyys yksi, mistä sinäkin olet puhunut siellä politiikassa, että voitaisiin se vielä ottaa tähän, että et just se, että on, et kun rakennetaan vaikka uusi talo, niin se on tehty jo valmiiksi se esteettömyys mielessä, että se palvelee sitten kaikkia, niin kun sekä niitä pyörätuolilla liikkuvia, että sitten muitakin. Se on niin kun kaikille parempi vaihtoehto, semmoinen, mihin pääsee helposti kulkemaan. Et noita niin kun vanhoja kerrostalojahan on tehty sille, että siellä saattaa olla ulko-ovelta niin kun rappuset, niin kuin molemmilta sekä takaa että etuovelta ei ole minkäänlaista luiskaa, ei välttämättä ole niin kuin kunnollista kaidettakaan, mistä pitää kiinni. Ja tai niin kuin joka kohta on rappuset. Kellari on rappuset, sitten yksi kerros ylöspäin. Et ei pääse niin kuin edes hissiin niin kuin ilman, että pitää kävellä yhdet rappuset. Mm-hmm. Että se, niin kuin on sitä nyt ruvettu ajattelemaan tosiaan, mutta mainihin vaan, että etenkin vanhat talot on monesti tehty tuolle, että sitä ei ole ajateltu ollenkaan kyllä sitä esteettömyyttä. Että se ihan tuntuu aika jännältä. Et en tiedä, eikö silloin ole ollut vanhoja ihmisiä kaupungeissa tai huonokuntoisia. Että onko ne ihmiset niin kuin ollut jotenkin parempi kuntoisia silloin, niin kuin ketkä on kaupungissa asunut nimenomaan. Että onko ne ollut sillä maaseudulla sitten vanhat, kun niitä on tehty tuolle niitä taloja. Tai sitten sitä ei vaan yksinkertaisesti ole ajateltu muuta kuin terveyden kävelevien ihmisten näkökulmasta, että ajateltu, että vähemmistöjä ei tarvitse huomioida, että tosi paljonhan nyt ylipäätään huomioidaan enemmän vähemmistöjä ja puhutaan siitä asiasta. Niin joo, on ja niin kuin kaikki oviaukkojen leveydet ja sellaiset, niin, että nämä on taas niitä asioita ja voihan itsekin tarvita jossain vaiheessa, että jos on jalka tai käsi vaikka poikki tai muuten,
niin se, että on vaikka liukuovet sen sijaan, että tarvii avata se niiden keppien kanssa tai onnen lasten vaunut tai on muuta, että kun niistä voi hyötyä itsekin. Se nimenomaan, että se ei ole keltään pois, jos ne huomioidaan, mutta se on aina joltain pois, jos niitä ei huomioida. Niin, totta, totta. Joo, ja kyllä noin just niin kuin kuntosalillekin meneminen, niin se pitäisi olla semmoinen, että sinne pääsee pyörätuolilla tai niiden kävelysauvojen kanssa, vaikka pääsee sinne salille, että siinäkään ei tarvi rappusten kautta mennä, tai että on hirmu kynnykset siinä oviaukossa, että just nekin pitäisi olla tehty sillä tavalla. Ja on riittävät valaistukset ja niin, kaikkea tämmöistäkin, että ylipäätään pääsee liikkuu ja näkee. Kyllä, kyllä. Totta. Käyttekö te nyt sit vaikka niissä omissa koulutuksissa sit tämmöisiä jotenkin erityisryhmiä läpi, että millä tavalla ohjataan vaikka ihmistä, joka on pyörätuolissa tai jolla on joku muu sellainen fyysinen vamma tai joku, mikä rajoittaa sitä liikkumista? Ei. Okei. Okay. Joo. Se oli yksi selite. Joo, joo. Juu. Joo, ei, siis ne on, siis ymmärrän, että ei voi kaikkeen käyttää aikaa siinä, että varmaan niin kuin fysioterapeuttipuolella on sitten tuo huomioitu, että niin kuin personal trainer on pääasiassa, sanottiinkin koulutuksessa, nimenomaan terveiden ihmisten niin kuin valmennusta ja semmoisten, jotka tähtää johonkin kuntoon. Että se on pääasiassa sitä, että sitten just semmoinen kuntouttava liikunta tai jos on jotain rajoitteita, niin siinä tulisi se fysioterapeutti sitten enemmän. Että toki ymmärrän sen, että ei yhden ihmisen tarvitse kaikkea osata. Mutta sekin, että personal trainereita on enemmän saatavilla varmasti kuin fyssareita. On, että joo. Sekin, että miten aina pääsee sitten niiden pariin. Onko teillä mitään missään sellaista työparityöskentelyä sitten, että voisi olla vaikka PT ja fyssari tai että olisi joitain yhteisiä juttuja? Niin, no ei sillä koulutuksessa ole sitä, mutta onhan mulla niinku yhteistyökumppanina on fysioterapeutti, kenelle voin ohjata. Ei ole toki vielä tehty yhteisvalmennusta esimerkiksi, niin, että se on ihan hyvä pointti. Että olen sitäkin itse asiassa ajatellut itse, että se voisi olla semmoinen hyvä näkökulma. Että eihän sen tarvitse olla koko ajan, että liikutaan työparina, vaan että se on joku ensimmäinen käynti ja sitten jatkaa toisen kanssa, että jos PT saa ohjeet ja siitä jatketaan ja sitten joku väli tsekki aina sen fyssarin kanssa yhdessä. Niin, kyllä. Kyllä. Et sitä voisi etenkin noissa kuntokeskuksissa hyödyntää, missä saattaa olla, että on personal trainereita sekä fysioterapeutteja. Et en tiedä, onko siellä semmoista, just että ne tekisi yhteistyössä valmennuksen sitten, niin sehän on ihan hyvä pointti kyllä. Jostain syystä sitä halutaan sille yhdelle ihmiselle ohjata. Tavallaan se on helpompi. Niin. Niin. Mutta kyllä ainakin itse niin siinä omassa työssäni näen tosi suurta arvoa sillä, että on niitä muita ihmisiä, kenen kanssa keskustella ja miettiä ja voidaan konsultoida ja soittaa, että miten te siellä terveydenhuollossa tekisitte tai miten te päihdepalveluissa toimisitte ja minkä verran voidaan tehdä yhteistyötä ja pidetään jotain yhteisiä keskusteluja sillä tavalla, että siinä on sitten se asiakaskin mukana, että ei ole vaan mitään semmoista meidän ammattilaisten kesken käytävää keskustelua, vaan osallistetaan sitä ihmistä, koska jokainen kuitenkin tietää omasta elämästään eniten ja on siinä se asiantuntija. No muuten nuo ravitsemusterapeutit on semmoinen, mitä on tosi vähän. Niin kuin siihen koulutukseen on tosi vaikea päästä. Itsekin yritin yhden kerran siihen hakkeen ja siellä oli satoja niin kuin hakijoita. Niitä on niin, siis ei varmaan Suomessa, siis ei taida olla muualla kuin täällä Kuopiossa sitä koulutusta. Niin kuin muualla pystyy se aloittamaan, mutta että sen maisteritason yliopistotutkinnon, niin sitä ei vissiin voi muualla suorittaa kuin täällä Kuopiossa. En tiedä miksi. Niitä on tosiaan hirmu vähän Suomessa ja niin kuin Kuopiossakin mitä on, niin semmoiselle on tosi vaikea päästä. Että sinne ei pääse muuten vaan, niin kuin, että pitää olla just joku terveysongelma, että sinne ohjataan. Muuten se on vain lääkäri, joka antaa joitakin yleisohjeita, että mitenkä pitäisi syödä, mutta siitä olisi tosi paljon hyötyä niin kuin kenelle tahansa siitä, että
Ja, niin kuin, ja ei ole mitään alemman tason koulutusta, että on vaan se ravitsemusterapeutti, mutta niin kuin, miksi ei olisi siitä joku, niin kuin, että on ravitsemusneuvoja joku. Niin, just neuvoja vaikka. Että on osittain käyvän sitä samaa koulutusta, mutta ei tarvitse olla se 5 vuoden tutkinto, vaan joku vähän, niin kuin sen takia, että niitä olisi vähän enemmän saatavilla. Sitä, että ei ole vaan se yksi koko kaupungissa se ravitsemusterapeutti, jolle ei ikinä pääse. Niin tuo on yksi, mitä olen ihmetellyt oikeastaan. Ja taas se, että korjataan niitä ongelmia, että sit siinä vaiheessa, kun on jo kropassa ongelmaa, ja eikä niinku ole sitä ennaltaehkäisyä, että jos vaan haluaisi kysyä, että mulla on tämän tyylisiä pulmia tai haluaisin syödä tietyllä tavalla, olen vaikka siirtymässä vegaaniksi, että mitä asioita kannattaa ottaa huomioon, että saan riittävästi ravinteita ja jollain lailla oikealla tavalla, niin sitten ei ole sitä. Niin. Vaan sitten ollaan taas nettigurujen ihmeellisessä maailmassa ja siellä ei aina tiedä, mitä saa. Kyllä. Joo, ja sitten noilla ravitsemusterapeutillakin saattaa olla aika rajattu se aika, just kun niitä asiakkaita on satoja. Ja niin kuin, niillä on tietämystä paljon, niin kuin se koulutus on tosi syvällinen. Mutta ne, niin kuin mitä tiedän ihmisiä, ketkä on käynyt ravitsemusterapeutilla, niin on saattanut saada hyvin suppeet ohjeet kuitenkin jostain syystä. Että jos haluaisi vaikka ruokareseptejä, niin annetaan vaikka joku nettisivu, että katso tuolta vähän. Tai no tässä on niin kuin muutamia, mutta niitä ei välttämättä niin kuin suunnitella sille ihmiselle just. Joo. Että se, niin kuin se harmittaa, että ne jää monesti vähän liian yleispäteväksi. Niin kuin, just, että oot jonottanut 1,5 vuotta sille terapeutille, että pääset sinne. Ja sitten niin kuin saat vaan muutaman reseptin, mitä löytäisit muutenkin mistä tahansa. Okay. Niin se on, sitä kanssa hieman ihmettelen. Että kyllä sieltä varmasti niinku olisi mahdollista saada syvällistäkin ohjausta, mutta se jostain syystä jää monesti tuommoiseksi. No jos ne on niitä ykköskäyntejä, niin eihän sinne myöskään taas kerkeä. Eli jälleen palaamme resursseihin ja niihin jotenkin arvoihin, että mihin halutaan käyttää sitä rahaa. Mutta toki sitten varmasti yksityisellä, tuo oli niinku julkisen puolen näkökulmasta, että onhan ravitsemusterapeutteja, mitkä tekee niinku yrittäjänä tuota. Että varmasti sieltä saa sit sitä syvä, niinku pitempiaikaista ohjausta. Mut just, se maksaa. Niin, kyllä. Kyllä. Kyllä, se on sitten se hinta sitten aika paljon enemmän. Että. Mut niin. Se on, niin kyllä siellä yksityisellä puolella varmasti saa. Niin kuin jos mietitään sitä mielenterveyttäkin, niin kyllähän siellä, tai en ole tiedä, mitenkä hyvin yksityisellä puolella on terapeutteja esimerkiksi. Mutta oletan, että paremmin saa sillä puolella hoitoa kuin julkisella puolella. Et nythän on varmaan sitä julkisesta puolesta puhuttu tässä niin, koko ajan. Kyllä, enemmänkin, koska olen julkisella puolella. Niin. Ja näähän on myös sellaisia asioita, mitä nyt kun tulee aluevaalit, mitkä on sitten tammikuussa on ne vaalit, niin näitä kaikkia asioitahan sielläkin tullaan käsittelemään, että minkälaisia terveyspalveluita saadaan ja minkälaisia resursseja kouluihin on ja missä ylipäätään on lääkäreitä tarjolla. Ja se, että minkälaisia ihmisiä sinne sitten valitaan päättämään niistä asioista, että katsotaanko enemmän sitä budjettia ja just siitä näkökulmasta, että jotain ostopalveluseteleitä, että saat tämän verran tukea ja sitten maksat itse loput, vai onko ne oikeasti aidosti julkisia ne palvelut. Ja kumpaa me halutaan panostaa sitten, että halutaanko me niinku sellaisia rahaa kiiltosilmissä ehkä tällaisia niinku bisnesajattelumallin enemmän tämmöisiä yrityksiä, vai panostetaanko me niihin palveluihin, jotka on kaikille saatavilla. Kyllä. Niin se on myös sellainen, mikä itse aika paljon niin kuin tällä hetkellä mietityttää ja olen myös itse niissä aluevaaleissa ehdolla, että sit haluan jotenkin panostaa näitä. Mun motto oli empatia edellä kuntavaaleissa ja sillä menen edelleen. Kyllä, hyvä. Siihen mielenterveyteen liittyen vielä, kun minä kirjoitin paljon juttuja ylös, muistin tänne, niin vielä tuota otan tästä niitä. Et jonkun verran niitä käytiin jo läpi, että
että voi olla vaikea päästä sinne ja niin kuin, että ei välttämättä pääse ajoissa, että voi olla, että pääsee vasta, kun on jo itsemurha yrittänyt, eikä välttämättä silloinkaan. Tai niin kuin voi olla, että se on jo sitten mennyt jo liian pitkälle se tilanne. Mutta niin kuin usein se on niin kuin just, niin kuin jotenkin pitää olla hirmu pahaa tilanne, että pääsee. Tai sopivasti, sanotaanko näin jotenkin. Että... Ja niin kuin se rajahan on, että jo, usein niin kuin on, että jos pystyt käymään töissä, niin oot terve. Niin kuin sit ei välttämättä, sitähän kysytään aina, että miten, että niin kuin, kun on joku ongelma, joku addiktio vaikka, että vaikuttaako se sinun työssä käymiseen, niin kuin, no ei pysty käymään töissä, mutta niin kuin vaikuttaa kaikkeen muuhun elämään, niin sitten saattaa olla, että no koitahan vielä selvitä, että soita sitten, kun et voi enää käydä töissä. Niin kuin tavallaan miksi ei puuttu siihen jo aikaisemmin. Niin, ja taas mitataan ihmistä niiden suoritusten perusteella, eikä se, että se ihmisarvo ja ne palvelut pitäisi olla saatavilla ihan kaikille, eikä vaan silloin, jos veronmaksajuus jotenkin uhkaa heikentyä niin, siinä, tai niin. Tuottavuus yksilönä, että pystytkö opiskelemaan ja käymään töissä. Niin, kyllä. Tässä se ei ole se ainoa. Yksi pointti, mikä tuli, niin on se, että nuorille on näitä palveluita enemmän. Että niinku, sit jos mietitään vaikka kolmekymppisiä just siitä ylöspäin, niin ei välttämättä oo semmosia. Niinku nuorille on tiettyjä ryhmiä, keskusteluryhmiä ja niinku mielenterveyteen liittyen tai siihen uravalintaan liittyen, mutta ne usein loppuu sit. 30 on semmoinen aika tyypillinen raja, minkä jälkeen ei ole mitään enää. Että niinku pitäishän siinäkin iässä vielä olla jotain, niinku, jotain ryhmiä ja niin kuin, niin, niin semmoisia keskusteluryhmiä, vaikka jotain hengailuryhmiä tai jotain niin kuin muillekin kuin vaan nuorille. Et usein ne on suunnattu nimenomaan semmoisille kaksikymppisille nuo. Joo, tässäkin on varmaan, kun pitää tehdä jotain tiettyjä rajauksia, niin se nuoruusikä taitaa mennä näissä palveluissa sinne 29 saakka, että sitten ne siirtyy sinne aikuisten palveluihin ja niillä on taas varmaan omat rahoituksensa ja muut. Niin, kyllä. Ja se musta niin kun on hyvä kyllä, että niihin nuoriin ja heidän palveluihinsa kiinnitetään huomiota, koska sieltähän ne tulee ne hyvinvoivat aikuiset, jos ne saa niitä palveluita silloin. Niin. Että silloin pystytään vaikuttamaan vielä enemmän. Ja kun miettii, että jos on vaikka perheellinen kolmekymppinen ja sitten niin kuin se ihminen, se on vaikka masentunut, mutta se ei pääse mihinkään tuommoiseen hoitoon. Se vaikka just pystyy käymään töissä, mutta miten se pystyy hoitamaan sen perhe-elämän? Niin siinähän voi tulla just niitä siis ihan pahojakin tapauksia, että sitten menee hermot lasten kanssa ja sitten sattuu jotain, mitä sitten ihmetellään, että mitenkä nyt. Niin ainahan se on jälkeenpäin, että mitenkä nyt tälleen pysty käymään ja mitenkä se ihminen on saattanut yrittää päästä hoitoon, mutta ei ole päässyt. Niin kuin, että pitäisihän se ajatella se niin kuin muukin elämä tosiaan. Kun niin kuin on moni ihminen, kun meillä varsinkin on semmoinen työkulttuuri aika paljon Suomessa, niin kuin, että kun on työt hoitanut, niin on hyvä ihminen, mutta sitten onhan se muukin elämä tärkeää siellä. Joo, ja se siis näkyy meillä myös tuolla lastensuojelussa, että niitä palveluita ei ole riittävästi, vaan että se täytyy jotenkin mennä niin pitkälle ennen kuin sitten niitä palveluita saadaan. Että on niinku ihan selkeää, että jos niitä matalan kynnyksen palveluita tai jotain perhetyötä tai niitä ennaltaehkäiseviä palveluita olisi enemmän, niin sitten ne tilanteet ei pääsisi kriisiytymään niin paljon. Että tavallaan se, että lastensuojelu on niinku, se on kallista monella mittarilla, se on taloudellisesti kallista, mutta se on myös niin kuin jotenkin ihmiselle itselleen, eihän se nyt ole niin kuin miellyttävä tilanne, että sinne asti päädytään ennen kuin tuntuu siltä, että otetaan tosissaan ja ruvetaan järjestelemään, että sitten siinä on enemmän porukkaa, jotka rupeaa hoitamaan niitä asioita, niin se on tosi valitettavaa, että sen pitää mennä sinne. Ja se just on sitä palveluiden vuotamista. Sitten on tärkeä pointti tämä, että pitäisi olla saatavilla muutakin kuin lääkehoitoa masennukseen esimerkiksi, että se usein on, saattaa olla jopa vaatimus,
että pääset terapiaan, että otat lääkehoidon. Niin kuin ihan lievässäkin masennuksessa kai on niin kuin suositus ainakin, että lääkehoito, sitten terapia. Että se on kanssa aika jännä, että eikö se tavallaan pitäisi mennä toisinpäin. Ymmärrän se lääkehoito, jos nyt on ihminen siinä kunnossa, että ei ymmärrä mitään niin kuin puhetta. Niin totta kai silloin voi olla ainut vaihtoehto se lääkitys. Mutta just jos on lievä masennus, niin siinähän se terapia on. Minusta tuntuisi, että se olisi se ykkösvaihtoehto. Sitten vasta lääkehoito. Joo, ja näitäkin on, että jos on vaikka tosi niin kuin kriisiytynyt tilanne, niin silloin ei edes suositella sitä terapiaa, koska niitä voimavaroja pitää olla niiden asioiden käsittelemiseen. Et siksi mä sanoin tuossa aikaisemmin, että pitää olla sopivalla tavalla jotenkin sairas, että niin sitten just käy siihen, että jos on liian sairas, niin sitten taas ei suositella sitä terapiaa. Niin. Tai jos on jotenkin liian vähän sairas tai oireilee jotenkin ns. Väärällä tavalla niin kuin näiden mittarien perusteella. Joo, niin just. Että ne on ne tietyt jotenkin lokerot, että sitten täytyy solahtaa just siihen, että pääsee jotenkin palveluissa eteenpäin. Ja joo. Tää on niinku se ongelma, että nämä rakenteet on nimenomaan niitä, että moni ihminen, joka siellä tekee niinku sosiaali- ja terveysalallakin töitä, niin kyllähän me tiedetään nämä asiat ja haluttaisi muuttaa niitä. Ja se on tosi hidasta. Joo, ja noissa muuten syömishäiriössä vissi on tosi vähän niin kuin niitä diagnooseja. Että on paljon ihmisiä, joilla ei ole anoreksia tai bulimia, mutta on joku muu, mille ei ole mitään niin kuin diagnoosia, eikä ole sitten mitään ohjeitakaan, mitenkä sitä hoitaisi. Että se on aika jännä. Kun nythän on niin kuin yksi ihan oikea ilmiö on niin kuin just tähän fitnekseen liittyen, se fitness-kropan tavoittelu niin kuin sairaala tavalla, niin voi olla ihan samanlainen sairaus kuin vaikka se anoreksia. Mutta sille ei ole niinku mitään diagnoosia minun tietääkseni niinku kehitetty. Että se on jännä. Vaikka puhutaan kuitenkin aika yleisistä asioista. Niinku kun katsoo vaikka somemaailmaa, niin kyllä siellä tosi moni kirjoittaa, että on ollut tai on syömishäiriö. Että ne ei välttämättä ole just vakavia. Ne voi olla, niinku, että on niinku lievä. Että ei ole välttämättä, niin kuin se saattaa olla ihan fyysisesti vielä terveessä kunnossa se ihminen, mutta niin kuin itse kokee, että on liian pakkomielteistä tämä, mutta siihen tilanteeseen ei ole sitten mitään hoitoa saatavilla. Niin kuin minä näen, että noissa varmasti se ravitsemusterapeutti olisi kanssa yksi, mikä voisi auttaa. Että niin kuin varmasti siihen koulutukseen liittyy tuokin niin kuin terve ruokasuhde, että siitäkin näkökulmasta olisi hyvä, jos sinne niin kuin pääsisi helpommin. Tai olisi just se joku neuvo, ja sen ei tarvitse tietää niitä kaikkia ravintoarvoja joka ruoasta, mutta joka osaisi sitä henkistä puolta ohjata, niin olisi hyvä. Ja syömishäiriöklinikoita ei ylipäätään oikein ole Suomessa, onko niitä nyt siis kaksi olemassakaan. Että on sellaisia, niin kuin saattaa olla jotain osastoja, että siellä sitten niin kuin on enemmän ammattilaiset erikoistuneet ja kouluttautuneet siihen, mutta semmoisia varsinaisia yksiköitä on aika vähän. Ja, ja syömishäiriöt näkyy myös meillä tuolla lastensuojelussa, että se saattaa olla nimenomaan, että kun ei saa sitä hoitoa siihen syömishäiriöön ja ei myöskään sitten pärjää kotona. Tai se tilanne on jatkunut vuosia, että niin kun alkaa oikeasti olla jo se oma perhe siinä sairastumisen vaarassa sitten, kun tuetaan sitä omaa lasta ja yritetään hakea palveluita, joita ei ole edes olemassa tai niihin ei pääse. Niin sitten se näkyy myös meillä jonkun verran. Ja ne on kyllä niin kun ammatillisesta näkökulmasta ja myös niin kun jotenkin inhimillisesti niin tosi haastavia ne tilanteet. Joo. Ja se, että suhtaudutaanko niihin riittävällä vakavuudella, että miten niin kuin itseä vahingoittava sairaus se on. Kuoleman riski on ihan todellinen. Joo, kyllä. Siitä on, että olisi hyvä, että olisi koko hoitosuhteen ajan sama terapeutti tai lääkäri, eikä se vaihtuisi niin kuin välillä. Sitten pitää tavallaan aloittaa alusta. Et kun onhan siinä tärkeä terapiassa varmasti se luottamus.
niin kuin itsekin olen huomannut noilla ryhmätunneillakin, että ihmiset, kun ne on tottunut siihen tiettyyn ohjaajan, ne mielellään tulee sen ohjaajan tunnille, ja jos se vaihtuu, niin ne saattaa lopettaa koko kurssin. Niin mietin vielä sitten tätä terapiaa, jossa niin kuin tavallaan vielä tärkeämpi on se luottamus, niin onhan se varmasti harmi, jos se vaihtuu yhtäkkiä aina välillä se terapeutti. Ja samoin myös nämä sosiaalityöntekijät ja hoitavat lääkärit ja muut, että onko ne samat. Et näissäkin tavalla olisi vaikka semmoinen mahdollisuus, että jos se on semmoinen systemaattinen, että se olisi semmoinen saattain vaihdettu sitten edes, että se, niin, kyllä. Jos se terapeutti tai lääkäri tai sosiaalityöntekijä on lähdössä pois, ja se tiedetään, että se ei ole mikään äkillinen juttu, että sitten siinä tapahtuisi jonkunnäköinen semmoinen tiedonsiirtopalaveri. Niin, kyllä. Et meillä ainakin näitä pyritään järjestämään siinä vaiheessa, sit, jos siirtyy johonkin toiseen palveluun, niin kokoonnutaan jälleen kerran, pidetään näitä verkostopalavereja, että sitten se asiakas ja heidän perhe on siinä. Ja välillä ne on aika isojakin, että ehkä sille nuorelle se saattaa olla vähän haastavia tilanteita, että siinä on niin paljon porukkaa paikalla, mutta se nimenomaan on se tarkoitus sitten se, että niitä asioita ei kaikkia tosiaan tarvii lähteä alusta juurta jaksaen niin kuin selvittämään aina uusille ihmisille. Kyllä. Sitten täällä taisi olla se, että niitä sairaalapaikkoja olisi hyvä olla enemmän. Et kuulemma pyritään vähentämään vaan sairaalapaikkoja. Ja että hoito, nimenomaan mielenterveyshoito, toteutus avohoidossa, että siihen niin kuin pyritään. Mut voi olla, että just jos on tosi niin kuin pahassa tilanteessa ihminen, niin ei pysty olemaan kotona. Että se sairaala, niin kuin osastohoito on se niin kuin paras vaihtoehto. Niin niitä on liian vähän, mutta tuo varmasti pätee kaikkeen, tuo, että niitä sairaalapaikkoja on liian vähän. Mutta eritoten noissa mielenterveyspalveluissa, niin niitä oikeasti on niin kuin Pohjois-Savon alueellakin niitä paikkoja ihan niin kuin naurettavan vähän. Okay. Ja se, että lapsia nukkuu käytävillä, koska niitä se tarve on, mutta paikkoja ei ole sen enempää, että sitten jotenkin niin kuin venytään ja paukutaan ja kaikilla jälleen kerran niin kuin työntekijöillä olisi se tahtotila hoitaa kaikki hyvin, että se on myös valtavan kuormittavaa, jos se työ, niin kuin ne resurssit ei anna myöden, että tehdä sitä työtä sillä tavalla, kun oikeasti niin kuin osaisi ja haluaisi tehdä. Joo. Ja jälleen kerran tämä näkyy myös lastensuojelussa, että meidän asiakaskunnassa on paljon sellaisia nuoria, jotka olisi osastopaikan tarpeessa, mutta siellä sitten myöskin niinku priorisoidaan tai saattaa olla, että kotiutetaan aika nopeasti. Ja siinä on myös nuorella itsellään sitten valtaa päättää, että haluaako sitoutua jäämään vielä sinne osastolle. Ja sitten jos on vaikka tämmöistä syömishäiriötyyppistä oireilua tai jotain muuta, että ei ole sitä sairauden tuntoa. Ja sitten kun se nuori saa itse päättää, että haluatko jäädä, niin jos se syömishäiriö on tosi paha, niin eihän siitä halua eroon. Sehän on se koko maailma ja sehän on se turva. Niin. Ja haluaa olla sen niin sanotusti sen häiriön puolella ja suojella sitä. Niin sitten niitä tulee tonne lastensuojeluun. Meillä on vähän erilaiset keinot ehkä niin kuin ajallisesti, mutta sitten taas niin kuin ammattitaito niin ei ole. Se on enemmän siihen ohjaamiseen nimenomaan ja siihen sosiaaliseen puoleen, eikä terveydenhuoltoon. Joo, kyllä. Sitten on, että sit kun on näitä osastoja, osastohoitoa, niin siellä pitäisi olla enemmän aktiviteetteja. Että ei olisi vaan sitä vaan paikalla olemista, makaamista, vaan että on niin kuin jotain tekemistä, minkä takia ei sit ole niin paljon aikaa murehtia niitä kaikkia masentavia asioita. Että jotain niin kuin aktiivista tekemistä. Siitä puolesta mä en hirveästi osaa sanoa, niin, kun en itse siellä työskentele, että minkälaiset käytännöt niissä sitten on. Mutta ainakin se niin kuin meillä on, että välillä tuleekin sitä, että kun on niin tylsää, että meillä on niin kuin nuoret pyrkii käymään siinä omassa koulussa tai järjestetään sitä opiskelua jollain muulla tavalla,
Ja pidetään siitä tietystä päivärytmistä kiinni. Meillä on tietyt ruoka-ajat ja heräämisajat ja nukkumaanmenoajat tai huoneisiin menoajat ainakin. Niin siinä jää myös aika paljon sellaista tyhjää. Ja huomaa juurikin sitä, että nuoret ehkä niin kuin haluaisi, totta kai nuoret on nuoria ja haluaa mennä, ja se on ihanaa, että on ylipäätään paikkoja, mihin mennä, mutta se, sillä on myös oma tehtävänsä, että on hiljasta ja on aikaa. Niin. Koska jos koko ajan juoksee ja menee ja on ärsykkeitä ja ihmisiä ja aktiviteetteja ja oikein niin kuin väsyttämällä väsyttää itteensä sillä kiireellä, että ei kerkeisi ajatella. Niin siinä on, sillekin pitää olla myös tilaa niille ajatuksille ja sitä tyhjyyttä ja hiljaisuutta tavallaan pitää myös oppia sietämään. Niin just. Ei meidän elämä oikein voi olla koko aikaa sirkusta, vaan siksi, että peittäisi sitten sen melun, mitä sisällä on. Aivan, totta. Niin siinä on varmaan vähän tasapainottelu sen välillä, että minkä verran aina aktivoidaan ihmisiä ja minkälainen se porukka on, mikä kulloinkin on osastolla tai yksikössä, että tuleeko ne juttuun keskenään? Mm. Onko ne sellaisia, jotka jaksaa tehdä? Ja taas tämä tasoero, että jotkut tulee hyvin juttuun ja on aktiivisia toimijoita jo niin kuin muutenkin. Ja sitten tuetaan toki niin kuin myös ihan ulkopuolisiin harrastuksiin taloudellisesti ja muutenkin, että löytäisi niitä juttuja sitten sieltä osastojen ja yksiköiden ulkopuolelta, koska siellähän se arki kuitenkin on. Kyllä. Sitten oli vielä semmoinen ylhäällä tuossa, että on paljon eroja noissa terapeuteissa ja lääkäreissä, että vaikka kaikilla on sama koulutus, niin ne saattaa hoitaa tosi eri tavalla. Että se on niin kuin yksi semmoinen ongelma ihan. Niin kuin, että on sanottu, että on tosi hyviä terapeutteja. Jotkut on niin kuin saanut tosi paljon apua siitä, mutta sitten on ollut myös semmoisia kokemuksia, että ei ole saanut apua ja on tuntunut, että ei ole oikein kuultu. Ja just se, että jos se on vaihtunut se lääkäri, ensin on ollut hyvä, ja sitten se uusi lääkäri onkin ollut ihan erilainen, sen kanssa ei tulekaan juttuun samalla tavalla, niin se on semmoinen yksi haaste kanssa. Että niin kun se on jännä, vaikka on se sama koulutus kuitenkin kaikilla, niin voi olla isojakin eroja siinä. No mun mielestä se koulutus on niin kun osa sitä ammattitaitoa, mutta hyvin paljon, kun mehän tehdään näissä ihmissuhdetöissä oman persoonan kautta sitä työtä, niin jotkut persoonat vaan mätsää tai jotenkin temperamentit enemmän, että jotkut on semmoisia ulospäin suuntautuneempia ja räiskyvämpiä, jotkut on vähän hiljaisempia ja jotkut niin kuin ammattilaiset osaa ehkä vähän enemmän niin kuin aistia ja säädellä myös sitä, että minkä tunnustella jotenkin, että minkälainen se sen hetkinen asiakas tai potilas on, että mitä hän mistä hän tykkäisi tai hyötyisi, mutta ainahan se on niin kuin, se tuossa työssä onkin tosi mielenkiintoista, että jotenkin joka kerta mennään ihan jotenkin tuntemattomalle maaperälle, ja sitten se, että pystyykö menemään sinne silleen avoimesti, jotenkin, että mitä tässä hetkessä meidän kahden ihmisen välillä syntyy, vai meneekö sinne silleen, että minulla on ratkaisu, en ole olen lukenut sinusta 3 riviä jostain ja tämän perusteella tein jotenkin päätelmiä sinusta. Niin, kyllä. Mutta sama se varmaan on niin kuin sinunkin työssä. Niin, kyllä. Että et sä voi mennä valmiohjelman kanssa sinne ja sitten todeta sille, ahaa, tämä ei tajakaan niin kuin sopia sulle ollenkaan. On se, niin se on se oikeastaan tuo henkinen puoli. Minunkin työssä eniten tulee siinä käytännön kokemuksella sit kehittyy se, että miten tosiaan osaa huomioida sen asiakkaan luonteen, että eri ihmisten kanssa pitää olla vähän eri lailla käyttäytyä ja niin kuin tietysti aina on oma itsensä, mutta niin kuin sanoit, että se on tärkeää se, että on avoin, niin kuin avoimella mielellä kohtaa sen uuden ihmisen. Niin kun, että ei ole valmiiksi miettinyt jo, mitenkä se nyt pitäisi mennä. Että se on tärkeää. Meillä korostetaan niin kun sitä, että kysellään ja ihmetellään ja sitä parviälyä hyödynnetään paljon, että mietitään sitten porukalla, kun on eri taustaisia ja eri elämänkokemuksia ja eri koulutuksia ihmisillä, myös niillä asiakkailla kuin meillä työntekijöilläkin, niin sitä, että mitä siitä hetkestä jotenkin syntyy. Ja se, että
sitä tietoa saadaan siltä ihmisiltä itseltään, eikä niinku työnnetä jotenkin ulkoa ja ylhäältä päin, vaan että mennään niinku rinnakkain siinä ja jotenkin se kunnioitus olisi ihan tosi tärkeä niin missä tahansa kohtaamisessa. Joo. Pitää lisätä vielä tähän, voitaisiin ehkä kohta ruveta lopettelemaan tätä, niin omaan työhön liittyen tämänkin opin yhdeltä toiselta kokeneemmalta valmentajalta, että kun on tehnyt treeniohjelman asiakkaalle, niin sitten kysyy vielä, sanottu, katso tämä läpi, onko tässä jotain asioita, mitkä tiedät, mitkä heti rupeaa tökkimään niin kuin vastaan, että mitä tiedät, että ei tule tehtyä, niin sanoo, niin muokataan ne sitten, ne asiat. Et ei ole vaan silleen just, että no, tämä nyt on pakko tehdä näin, kun tämä on nyt se paras systeemi. Multa on joskus kysytty niin, niin päin just, että mitkä on sun lemppariliikkeitä. Niin joo. Ja sitten niitä on hyödynnetty siinä, että lähdetään just sen positiivisen jotenkin ilon kautta, että nämä ainakin osaa ja näissä tulee niitä onnistumisen kokemuksia, jotta se sitten vahvistaa sitä muuta, että ehkä ne haastavammat liikkeet sitten myös jaksaa tehdä jotenkin. Niin, kyllä. Ja sitten ruokavaliossa on kanssa tärkeä kysyä, että mitä on inhokkiruokia ja mistä et missään nimessä haluu luopua. Siinä on toki semmoinen pieni haaste, että joskus ihmiset ei sano niitä. Okay. Ne saattaa sanoa, että joo, kaikki käy, laita mitään vaan. Ja sitten heti kun se on saanut se ruokavali, niin joo, että voisikohan tuon parsakaali vaihtaa. Jotenkin ehkä kehtaa sanoa siinä. Tai sitten ei keksi, koska kaikki maailman ruuat jotenkin on mielessä. Sitten kun kysyy sille, että mistä et tykkää, en muista mitään ruokia muuta kuin veden. Niin. No se voi olla, että joo. Sitten se on helpompi karsia siitä, kun näkee ne. No joo, se on joo, totta, ihan ymmärrettävää. Että se on aika tyypillistä. Minä kysyn aina, kun loppuu tapaaminen, että onko jotain kysyttävää, tai en ehkä ihan aina muista kysyä, mutta pyrin siihen, että kysyn, että jäikö jotain vielä niin kuin mieleen, mitä ei käsitelty. Yleensä se on aina, niin kuin, että no eipä tässä ole mitään, niin kuin vaikka olisikin, mutta se ehkä se sen verran jännittää, että siinä ei sitten tulee, että pitää muistaa sanoa, että saa jälkikäteenkin kysyä, että jos yleensä ne tulee sitten vähän myöhemmin. No niin, se just, että sekin, että millä tavalla hyödynnetään vaikka niin kuin puhelinta, että saako olla yhteydessä, että meilläkin välillä tulee niin kuin viesteillä sitten jälkikäteen asioita ja se on ihan yhtä arvokasta kuin se, että sanoo sen suoraan jossain, että kunhan sen saa jotenkin sanottua ja jotkut vaatii enemmän aikaa muhitella ja miettiä niitä juttuja, että tunnistan itse, on ainakin just sellainen, että onko mitään kysyttävää, ei oo, ja sitten kun lähtee pois, niin on silleen, en kysynyt sitä, en kysynyt niin tätä, just tuli mieleen tuo, niin jotenkin lähtee se ajatukset vasta pyörimään sen jälkeen. Niin, kyllä. Joo, totta. Mut ruvettaisiko tältä kerralta päättämään tämä. Kiitos sulle, kun olit mukana. Kiitos kutsusta. Kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoille. Ja saa laittaa tähän kommentteja, jos tulee jotain, niin kuin, että oliko hyvää tai olisiko voinut jostain puhua vielä enemmän ja että kiinnostaisiko, niin kuin voidaan ottaa joskus ehkä uudestaankin, jos tuntuu siltä. Mun Instagram-tili on nimellä Ehdokas Sirkka löytyy, niin sinne pystyy myös laittamaan viestejä ja siellä on päivityksiä näistä tämän syksyn kuulumisista ja vähän niistä kuntavaaleistakin ja tulee olemaan sit myös niistä aluevaaleista, niin sitä kautta pystyy myös ottamaan yhteyttä, jos haluaa laittaa jotain kommentteja tai ajatuksia tai ihan ehdotuksia siitä, että mitä jotenkin pitäisi näitä asioita kehittää täällä Kuopiossa. Joo, laittakaa Soile seurantaan ihan ja Reino myös. Joo, minut myös. Mistä sinut löytää? Joo, minut. Kaikki tietää. No, tämä YouTube-kanava ensin seuranta, mutta minä olen myös Instagramissa. Kuntofix Reino, niin meillä löytyy nämä treenikanavat. Sitten mulla on myös luonto- ja kahvikanavakin erikseen. Mutta nämä treeniaiheiset jutut, niin Kuntofix Reino. Ja Facebookista myös samalla nimellä löytyy. Niinpä nyt voisi ehkä melkein sanoa, että hyvinvointiaiheiset ylipäätään. Ei vain kuntoilua. Niin, kyllä.